alkuvuosi alkoi. Ja tota, on ollut itse kouluissa, jotka on ollut nuoria kouluja oppilaana Lappeenrannassa ja sitten työurani tehnyt Espoossa ennen tätä. Ja tämä on ollut ihana matka oikeastaan. Tämä jotenkin tullut tämmöisen niin arvokkaaseen vanhaan kouluun, jossa selkeästi huomaa, että on asioita, mitä on leikkisästi täällä opettajat sanoivat, että täällä on aina tehty niin 100 vuotta valmiina, he vetoavat tähän aina. Ja tota, hyvä niin. Se on jotenkin kiva, että täällä on pidetty perinteitä yllä monessakin asiassa. Ja tota, kun aloitin 2002, niin koulussa oli 110-vuotisjuhlat silloin. Ja se oli oikeastaan semmoinen startti itselle tämän koko alueen historiaa, kun silloin tutustuin niihin siihen kirjaan, mikä on kirjoitettu koulun Vallilan sydämessä 100-vuotisjuhlaa varten. Niin se käy tosi kivasti läpi ihan koko koulun historian ja eri vaiheet ja tietysti peilaten koko Suomen historiaa sitten. Ja siinä näkyy myös se helsinkiläisten historia, että tämä on ollut tota niin, ensimmäinen pitkän sillan niin kuin tällä puolella oleva suomenkielinen kansakoulu. Ja sitten on vasta Kallio on pikkasen nuorempi. Ja tämä on sitten Hermannin kaupunginosa tullut ja se sanoo, että tervetuloa Hermannin nuorisoseuraan. On nimenomaan siitä raittiusajatuksesta lähtenyt liikkeelle tuosta Saarenkadulta ja sitten on lähtenyt, tänne tarvii sivistystä ja tänne tarvii koulun. Ja tota, historiikin mukaan 1200 oppilasta on silloin aluksi ollut täällä, että pitkin Vantaan jokea tuli myöskin oppilaat monessa vuorossa. Ja mitä tarkoitit tässä Hermannin kaupungissa? Toi Hermannin, niin siitä on niin lähtenyt se... Tota... Ei mitään, tervetuloa. Tota, kuka on Kimmo Kovanen? Kimmo Kovanen, tervetuloa. Mä oon Mikko Reijola. Paljon sä teki, mä olin epävarma, että pääsis vähän. Aha, joo, pääsee. Tän tapasta, että tää sit niinku asuu ja sit niinku katsottiin, että... Ensin sai sinne Hermannin nuorisoseuralle sitten niitä väkeä. Siellä on tullut käyty. Tuossahan se talo, en tiedä mitä siellä on nykyään toimintaa, mutta siellä oli rippikoulua käytiin siellä. Joo. Siellä oli autoratakerhoja. Joo, se taitaa, eikö siinä ole ymmärtänyt, niin se Kotikallion päiväkoti on siinä Saarenkatu 4 osoitteessa. Siinä samassa paikassa, joo. Kyllä. Joo. Joo. Mä oon asunut Saarenkatu 1, niin joo. Se oli 15 vastapäätä. Joo. Me ollaan keitetty teitä varten kahvit, että olkaa hyvä ja ottakaa niissä valkoisissa on kahvia. Onko joku teen luoja? Niin tuon teetä myös. Joo.